Tervetuloa kanavalle. Helmikuussa alkoi toi mun niin sanottu ansaitse YouTubessa juttu ja lupasin kertoa vähän sen, että mitenkä siinä on sitten loppujen lopuksi käynyt. Are you listening? Damn. Ja katsotaan pikkasen tilastoja, millainen toi helmikuu oli ja vähän maaliskuultakin näkyvissä. Niin ja sitten mä arvelin, että mähän tienaan semmoisen 20-40 senttiä, mutta se ei ihan toteutunutkaan niin. Katsotaanpas vähän, mitä siellä on näkyvissä. Jaetaan tuosta ruutu. Niin ensinnäkin mulla on 1800 tilaajaa nyt tällä hetkellä sitten täällä näitä videoita, niin tässä on videoita erilaisia juttuja muun muassa tuosta yleisurheilusta ja presidenttivaaleista. Ja sitten muutamia Petterin kanssa tehtyjä juttuja. Ja katsotaan tilastopuolelta, niin yllätys, yllätys. Siellä on tullut jonninmoisesti tuloja, eli siellä on helmikuussa on siis tullut 70 euroa ja maaliskuussa näköjään jo 88 euroa, että aikamoinen määrä sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Ja nämähän on ihan verotettavaa, mutta mulla on niin paljon menoja, että se ei siihen vaikuta. Mitäs tässä muuta? Katsotaan, tuossa on vähän ylimääräisiä edessä, niin pannaan nämä alas tästä, niin näkyy tuolta. Eli täällä on tullut semmoista alkuun 4 euroa, 2 euroa, 7 euroa päivässä sitä luokkaa. Eli semmoinen tasainen tahti, kunnes sitten täällä näin ensimmäinen maaliskuuta niin tullutkin 30 euroa jo, ja toinen maaliskuuta vielä melkein 30 euroa ja sitä rataa. Eli aika mukavasti noita tuloja. Ja mitä se sitten on? Katsotaan, onko tässä näkyvissä se videoista. Tuossa on shorts-videot, niin siellä on 5 euroa tullut niistä liveistä. Lähetyksestä 12 senttiä ja sitten täällä näkyy nämä, mitä noista presidentinvaaleista, kun mä tein melkomoisen systeemin sinne, niin siellä on tullut erilaisia rahasummia, mutta tämmöinen tällä kertaa. Ja tosiaan niin 1828 tilaajaa, eli tuossa viimeisen 4 viikon aikana niin 313 uutta tilaajaa, ja onko tässä nyt näkyvissä jossain sitten paljonko on 365. päivässä tullut kaikkiaan, eli tuommoinen 900, melkein 1000 tilaajaa lisää. Siellä on aikamoinen trafiikki ollut. Ja viimeiset 90 päivää, niin 660 tilaajaa lisää ja 28 päivää on sitten 300 ja viimeiset 7 päivää on yli 100 tilaajaa tullut. Ja siellä on muuten tuloja tullut sitten 91 ja 67. Että tämmöistä. Tämmöinen pieni pläjäys tähän näin, ettei tässä mitään tienaamaan ja rahoihin kiinni pääsen, mutta enemmän paljon kuin mitä mä koskaan ja konsanaan kuvittelin. Pistäkää oma kommenttia alle, että mitä siitä meinaatte ja mikä tämä homma nimi on. Onko teillä mahdollisesti omalla kanavalla sitten jonkinnäköisiä tuloja? Palataan näihin asioihin jossain vaiheessa taas. Kiitoksia ja moi.